viime kesästä asti treenannut, mutta nyt mä olin vaan kipeä koko viikon. Mä mietin, että ei vittu, että pitäis mun peruun, mut sit mulla on niin paljon vittultiin netistä, mä ajattelin, että nyt jos mä peruun, niin että mä tuun vaan kipeänä vittu kehään. Hei, sitten kehäkuva, onko siis meillä on toi kameramies? Missä se Jasper on nytte? Nousi. Nyt tulee kehi. Jussi ekana. Siinä on se! Hyvä Jussi! Sano vielä. Nää molemmat, älä pistä pois. Käy pikkasen tota niin näkyy. Teijät molemmat. Eikö sinne tule? Nyt lähtee. Finaali, turnauksen finaali. La Flame vastaa Jussi. Ja valmistaa. Ensimmäinen erä. Nyt lähtee. Mitä veikkaa, tuleeko styrmäys? Joo. Voi olla. Tuolla huutelee yksi koko ajan. Joo. Molemmat jatkat. Jäbi. Jäbi uppos Jussilt. Noin, hyvä takakäsi Fugilt. Fugi vähän leikkii. Ja leikkii eka erä vielä. Oi, nyt uppo takakäsi taas Fugilt. Pelleily Fugil. Kumppari Fugil. Fugil laulaa hymyille ja pitää hauskaa. Oi mikä maha tulee. Oi tää on suurestaan kaksikilta. Nyt lähtee Fugil prässä. Oi tulee sattuu. Nyt kyllä sattuu. Mitä? Ja jäi vielä, ei oo nousemas, ei oo näkyjä nousemas kaveri. 6, 7, 8, 9. Nous vielä, ei hamulattiin. Fugi kat, no niin nyt lähtee uudestaan, Fugi tulee ryntää päälle. Taisteleeko vielä Jussi? Jussi taistelee vielä! Jussi taistelee vielä! No niin. Vähän leikkimistä Fugilta. Fugi on leikkimässä. Eka erä Fugille. Toi kyllä aika selvästi yksipuolinen matsi. Jep. Tää on... Siellä on Fugi. 47% mulle, mitä tuolla tapahtuu. Coach sanoi, että älä nokkaa vielä. Entertainer, että sä
yleisöä. Joo, pitää vähän pitää hauskaa, vaan ettei ei lopeta sitä hauskaa, hauskan pitoa. Ja täällä vielä nokkaa. Että vaan leikkimistä. Joo. Fugit rollaa. Fugit rollaa. Kunnolla. No niin. Siellä Fugi vaan liikkuu, heittää läppää. Oi. Nyt tuli kyllä. Nyt tuli kyllä Jussilt. Joo, nyt tuli Jussin pomme. Mut sä näet Jussi ei halua. Jussi etsii tilaisuutta lyödä. Nyt tulee kyllä verta nenästä Fugilla. Joo, niin tuleekin. Alkaa vähän valua. Nyt Jussi haluaa etsiä sitä. Kyllä. Ui, mikä kroppa tulee Fugilt. Fugi heittää läppää, nyt heittää yksittäisiä vaan. Tanssii siellä kehässä. Nyt sattuu. Ilmapihalle meni. Fugi antaa ottaa happea. Nyt meni ilmapihalle. No niin. Mitä? Tää on hauskaa. Oi. Jussi heittelee. Nyt ne pussailee. Joo, Fugi heittää läppää tuolla vaan. Ei noin myönnit tunne edes. Näijät. Oi. Joo. Fugi heittää läppää vaan. Ei noin halua nokkaa. Fugi puhuu valmentajan kanssa, tulee takaa. Oi. Siinä oli toka erä. Fugi, nyt vika erä. Mitä mieltä Tapsa? Tapsa, mitä mieltä? Mitä mieltä on? Pelaajakin pitkään jatkuu. Todellakin. Tuki selvästi vähän leikkiä. Mäkin näen se paikka vaan, mikä on. Niin. Se huomaa selvästi. Eikö toi vähän ylimielisesti? Mitä jos Jussi saa yhden lyönnin? Sit osuukin. Joo, aina on mahdollista, totta kai. Muutama on ollut vähän semmonen, mitkä ei ehkä ollutkaan ihan niin leikkiä. Ei, mut on ollut tällaisia, että kaveri on tanssinut ja leikkinyt sit vikaerässä. Se kaadetaan sittenkin. Et niinku Fugi pitää... Mites toi niinku vaikuttaa pisteisiin tuomareina, että se leikkii tolle eikä anna lyöntejä läpi, mutta toisaalta onko se niinku väistellyt saksit? On, no kyllä tuomarit huomaa selkeästi. Et kaveri haluaa, mutta tosikin kussu maahan yhdessä vaiheessa, toi kaveri haluaa rengittää siellä. Fugi sanoo vasta, että nosta kädet yleensä. Noniin, nyt coachi käskee vetää kunnon tykkei. Et voi pistää kaiken. Coachi sanoi, että kaikki peli. Nyt nähdään. Tuoli kuuma. Nyt lähtee. Tuoli jäille. No niin. Vika erä. Fugi Jussi. Anna mennä! Oi! Nyt oli kova lyttö! Nyt sattuu. Nyt lähtee Fugi perään. Mikä pomme? Nyt sattuu mahaa. Nyt lähtee. Kädet vähän tippuu. Kenen verta sinun on? Oi, suoraan. Fugi verta. Suoraan maksaa. Fugi hakee. Fugi hakee tyrmäyksiä. Fugi hakee tyrmäyksiä. Bam! Jahtaa mistä Fugi. Ale,
Mene vaan. Pistä lisää. Fogi lisää. No niin. Fogi, ai. Jussi, kun Nalle karhu. Mitä vittua? 10 sekkaa vielä. 10 sekkaa vielä. Tuo oli hyvä. Kova vika erä. Joo. Kiitos ja anteeksi. Jussille respekt. Respekt Jussille. Kolme ottelua, kaikki loppuun. Kyllä. Piti kaikki loppuun. Saa mennä niinku ite tekee pelkää. Ja eka saras vielä tippuu. Jatko vaan. Seuraava matsi, älkää räpäättekö silmiin. Kyllä vitus.